vähän haasteita retkelle, niin mutta ei se mitään. Tuossa panin yhdelle kaverille viestiä ja sehän sanoi, että tää on niinku nykyaikaa, että mulla on plug-in transitti. Tää on plug-in hybrid. Se palaa tuo plug-in valo. Joo. Mulla on tässä Kokkolan Prismalla ja mulla on vähän ylläpitolatausta tuo transitis, kun täydestä lennosta sammuu. Mulla oli vähän vauhtia tuossa kärryn perässä, niin täydestä lennosta sammuu koko transiitti ja mä soitin tuonne Raikan Tomille. Se on Toyotan liikkeellä kauheilla hommissa, se on ollut Nissanin ja Fordin liikkeellä hommissa ja näitä pääteknikon drifting kavereita, niin soitin Rahikalle siitä, että kaikki virrat katos. Ei näyttänyt kuin 4 volttia boosterilla ja mä otin akut siinä sitten, kun se neuvoo, niin mä otin akut ensi irti ja ei, niin laturi oikkarissa. Laturin karva sieltä perseestä irti. Oli vähän kylmä maata tuossa asfaltilla ja no, sitten aku kiinni. No eihän se lähtenyt käyntiin, kun oli vuotanut AGM-taavat yhdeksi, niin mulla oli tuo Nokon boosteri mukana, niin pantiin se tuonne penkin taakse ja emäntä aina välillä painoa tuosta boosteria päälle. Ja niin, päästiin sitten sillä lailla juuri ajamalla, sinne jäänyt kuin vajaa yksi pykälä enää, niin päästiin tuon, me oltiin nekin ylihärmän kohdassa, päästiin alahärmähän ja korvamerkityllä YouTube-rahoilla niin makeen 100 ampeerin akku sieltä ja mulla oli kaapelit mukana, niin vedettiin kaapelit tuonne penkin taakse ja vähän on huono ajoasento, kun on polvet suus, kun pitää ajaa näin, mutta korvamerkityllä tupemasseilla päästiin. Mä panin sen plug-in hybridiin, mulla on siellä tuo ylläpitolaturi, niin mä otin tuon vähän varaasta tästä Prismalle kiitos ja vähän Prismalle mainosta, niin emäntä meni tosiaan kauppaan sinne kyllä, niin tää on tää uuden mallin plug-in hybrid transit. Semmoset retket. Mitäs se näyttää? Mitä näyttää volttia? 11.7. 3 autoa räpsytti valoja ja tästä olisi nyt vielä joku matka tuonne mökille, mutta kyllä mökille mennään vaikka mikä olisi. Mutta hei, kiitos. Kiitos tupemasseista, niin saatiin 100 ampeerin make. Make Kokko great again. Koira on tuo ihmisistunnassa ja se on todella suutuksissa, mutta onneksi oli työkaluja ja kaikkia härpäkettä ja hyviä ystäviä, jotka neuvoo. Höyryävää klöki. 2 astetta oli sisällä lämmintä, kun tultiin ja jääkaappi oli taas varosammuttelu itteensä. Kaikki pakasteet oli pilalla. Ja aika viiliä on, mutta on tulet ja on sähköpatteri päällä. Sauna on päällä, mennään lisäämään puita. Oi. Mä panin heti saunan päälle, kun tultiin ja hain vähän kuivia puita. Ja oikein on kylmä, tuolta mereltä vähän puhaltaa tuulia. Siis oli niin kylmä siellä. Sellainen horkka päällä, kun mäkään flektiä pitänyt päällä. Ja se ajoi viimasta lykkäs lämmintä, mutta sitten mökki oli aivan jääs. Niin kyllä mä saan jonkun pienen sankariviitan tuolta vaimolta. Se oli onnellinen, kun päästiin jatkaan. Mä olin ollut valmis kyllä soittamaan pääteknikolle, että tulee sillä kanterilla ja tuo emännän golfiin sieltä tullessaansa ja pannaan tuo transiitti lavalle ja kärry sinne vain kanterin perähän ja olisi vienyt nuo romut pois, mutta ei saa luovuttaa. Oppiipahan olemaan. Kyllä se lähti lataantumaan. Mulla on nyt siellä vielä valot päällä ja boosterikin on vähän lataantuu. Kyllä se nyt tuo, kun se ei ollut kuin johonkin, mä en muista tuo ylläpitolaturi. Se ei näin kovalle akkukapasiteetille niin kuin ollut. En tiedä käykö flaksi nyt sitten, kun mä sain sankariviitan, niin onko veikkauksia käykö flaksi koko pojalla. Lähet tuolla asia puhun YouTubeen. Joo, kyllä sauna lämmittää tästä, kun pääsee ottaa oikein kunnon löylyt. Ja mä meinaan nyt, mun ei ollut tarkoitus mihinkään mökille niin kuin lähtiäkään, mutta aukesi tällainen ikkunamahdollisuus. Mun lähti vähän niin kuin reissuhun, mutta ei sitä tarvinnutkaan. Ja niin, mutta no, lähdetään nyt, saa tää tehdä, tää panna vete poikki, kun rupeaa talvi tulemaan, tää on vain kesävesi, niin pannahan vete poikki ja mä teen vähän loppusiivoa, niitä risuja jäi vielä ajamatta tuolta
mettästä viime reissulla. Ja en mennä täältä mitään varsinaisesti kuvaalla, mutta kuvaan sen kysymys-vastausvideon nyt kuvaan täältä, jos tuo transiitti vain toimii jollakin lailla, niin se kysymys-vastausvideon kuvaus täytyisi tulla ja ehkä kuvaan yhden toisen videon, mutta tehdään nuo polttopuut loppuun ja emäntä on tää aika hyvin niitä tehnytkin, mutta ennen lumien tuloa pitäisi saada kumminkin tehtyä. Pannaan ne noita pieniä, no menisikö takkaankin tai tuon kamiinahan olisi tuohon pienet. Siinä on viimeiset puut ja tää ei kiitollista tää pimies kuvaus, mutta siinä on aika hyvin on puita ja onko tuossa viimeiset pöllit sitten. Mun pitäisi tänne sellainen pysty tehdä. Panna tuet tuohon ja sellainen pysty tähän, että saisi tuon keon tehdä loppuun ja tuon tuota kattopelliä on lisääkin täällä, niin panis siihen pellin päälle. Kyllä tuota tässä on jotakin hienoakin, kun täällä möyreiltä ja tulee tänne askeettisiin juttuihin. Mä oon ennenkin kyllä sanonut, mutta siinä on jotain hienoakin olla täällä kylmässä. Oi vitsi, tuo lämmin kylläkin teki hyvä. En mä mitään meinä, että mä vaihdatan tää sen laturiin. Mutta en mä sitä vaihda, että mä lataan nuo akut täyteen. Ei kyllä tuolle nuo ajelee siellä nyt 300 amperia kumminkin akkujen parkit päällä täällä T350. Niin. Oi vitsi. Taitaa olla syksyn viimeiset paljuuttelukin taitaa olla tällä reisulla. Onkaan se yhtään ladannut, ei sen voi. On siellä 11.8, kyllä se rupeaa sitä lataantumaan, niin tuota polttimo palaa päähän. Ei voi kyllä vain niinku, ei saa silti luovuttaa, vaikka tää on tämmöstä elämä, mutta se on kivaakin. Siis mä tykkään joskus tästä taistelusta, että vaikka ei tuonne mitään ihmettä ollut, mutta se auto sammuu monta kertaa siinä ja sitten mä keksin, että pannaan se boosteri tuonne penkin taakse. Emäntä istuu tuossa ja siellä joku venttiili. Se rupesi käymään sillä kummallista. Mä siellä joku sähköinen venttiili ja siitä aina tiesi, että pian sammuu. Mä sanoin, paina päälle ja se oli aina muutaman 10 sekuntia päällä. Mä sanoin, sammutaan ja niin päästiin sinne kauppaan. Oli niin sekava se alahärmän halapahallikin. Seikkailu kutsuu. Hei, mä kuvaan sen ja mä tosiaan voin nyt sen verran sanoa, että mä niinku siivosin, vaikka en nyt näytä siltä, mutta mä oon imuroonut ja siivonut tän auton niinku täältä. Mun kaikki työkaluja mukana pitäis vähän listoittaa, niin ajattelin huumoriksi tehdä semmoisen pienyrittäjän pakettiauton sisällön esittelyvideo. Niin nyt tässä joku päivä ollahan, niin vähän kuvalla se kysymys-vastausvideo tuolla vähän eri lokaatioissa, niin ettei olla niinku samassa paikassa. Meinasin ensin sen tehdä vain siinä toimistolla, tai toimistolla kuin siellä tupekämpässä, mutta jokohan nyt saa sammuttaa valon. Hei, kiitos kun olette hengessä mukana ja make kokko great again, kun saatiin uusi akkuja. Kyllä se elämä voittaa. Nyt vaan jännitetään, että käykö koko näiden pojalla flaksi. Onneksi on sähkölasit.